Voisin ajaa autolla. Autolla sua vastaan ja jättää sulle polkupyörää. Siis mä tuun polkupyörällä. Tarjous on aika huono. Mä oon kyllä pian vielä. Kumpi on suu lonka? Ai! Sori. Oi sä. Mahdakohan ehtii alueelle? Ei nyt aina mahdetaan. Ei just tuota. Hyvä kisa, että kumpi on sun lonkalas nipulla ensin. Voi vittu, Ville! Okei. 3 kilometrin polkupyörän jälkeen. Ammutaan. Onks sulla hiili? Sulla vissi oli hiili. Ei me auto karkaa. Hei! Oisko sun orkesterin yrittää? Ville, mä en saa... Mä en saa sitä kiinni. Ota polkupyörä, Ville. Ei, se meni alamäkeen auto. Ei. Oi vittu! Se menee tonne kilometriin päälle. Ei miten, ei ollut kerran kun se lähti kovaa. Tohon se jäi, nyt se on sun puuhu. Ei jessus. Oliko nyt pyörittiin? Yrittänyt osua, mä yritin apua niin paljon eteen, että ei.